Näin päättyy torstaiehtoon ottelu täydet 3 pistettä komiasti lukemin 5-1. Ja tuossa jo ennen matsia Teemu Vuorisalo kanssa muutama sana vaihdettiin. Ja Vuorisalo sitten siivitti ässät voittoon tänään. Tasoitusmaali 1-1 ja siitä edenpäin sitten Kivenmäki ja kumppanit huolehti homman maalin saakka. Teemu, onnittelut voitosta ja kommentit matsista. No lähdettiin tosi huonosti peliin. Pelin alku oli tosi huono, että oltiin ihan jaloissa. Jokerit oli paljon parempi joukko ja siinä ensimmäisessä erässä. Toiseen erään vähän parannettiin ja saatiin maaleja. Pistettiin kinttuun liikkeelle, eli kaveri joutui rikkomaan ja sitten tuli ylivoimaa. Rokotettiin siitä ja sitten heti melkein seuraava vaihto tehtiin toinen maali. Niin vähän helpottaa. Koton on ollut nyt vähän vaikeampaa ja sitten tuo kolmas erä oli semmoista. Se vitonen siihen, siitä hyvä maali ja muutenkin se oli niinku semmoista hyvää suorittamista. Tässä on vähän samaa meninkiä, mitä oli tuolla Raumalla. Viisi maalia tehty sielläkin ja 5 maalia on tehty tänäänkin. Niin jatketaanko lauantaina sitten samalla 5 maalin taktiikalla? Jatketaan silleen, että otetaan voittoja. Hyvä. Kiitoksia Teemu. Onnittelut voitosta. Kiitos.